Joo, minä olen Kuusiston Kalevi ja mä olen syntynyt 30. päivä 1.1953. Minä kyllä sitten alkaisin haitaria soittelemaan aika nuorena. Mä olin ollut kouluskaan vielä, mutta samana syksynä menin kouluun, eli se on ollut silloin 7 vanha suurin piirtein vähän vaille. Niin siinä sitten pientä harjoitusta tehtiin. Opettajana niin oli Salomon Katila ja hyvin hiljaa pääsi eteenpäin, mutta pikkuhiljaa mentiin. Riskanttipäätä ensin soitettiin kauan aikaa ennen kuin kassua sai mukaan. Ja kyllä se siitä sitten vain pikkuhiljaa on lähtenyt. Sekin homma. Hyvien oppien kanssa sieltä sai aina lisäoppia sitten. Hyvin vähän julkisesti soittelin sellaisena nuorena, en juuri paljon muuta kuin omia ja sukulaisten kemuus paremminkin, niin taikka niin kuin synttärillä ja tällaista. Jos pyydettiin, mutta Lumiahan veli Matti sen toi Saksasta linja-autolla, oli siellä keikalla. Ja isä mulle sitten sitä haitaria sen takia rupesi hommaamaan, kun mä sain ensiksi huuliharpun joululahjaksi sieltä ja sitten mä sitten kuuntelin radiosta kaikkia biisiä ja sitten matkiin sillä huuliharpulla sitten. Isä tuli siihen tulokseen, että kyllä tuolle pojalle vissiin tää haitari ostaa, kun se nuon saa selville noita kappaleita. Ja siitä se on lähtenyt sitten. Aika kun olisi pitänyt ruveta Beatlesia matkimaan, niin ei se oikein kaksimisella onnistunut. Niin, musiikit meni sellaiseen malliin, että hyvin vähän harrastajia kansanmusiikkitasolla oli enää sitten tämän ikäisiä. Meidän kylällä ainakaan, no niitä oli Alavallis-Välimäen Teppoja siellä, että niin, kyllä niitä haitaripelimannia meillä käy, ja 2 soittajia, Koskinen Oskarikki käy ja Veikko Koskiniemi ja Kojomäen Martti ja Hautasen Aapeli ja voi vaikka kuinka monta. No Välimäen Kassu tietysti ja Teppokin kävi ja voi kaikkia muistakaan. Mutta kaikki halusi soittaa haitaria, niin ne tuli katsomaan, että minkälainen pelillä pojalla on. Kyllä mä nyt sillä lailla, kun mä olin sellainen pieni poikaus, se meillä taas käydä. Sitten se Aapeli tuolla, mä nyt näytin sitä käpylää, niin siinä talossa tapas käydä meillä. Polkupyörällä tuli sunnuntaisiin ja sitten kysyi aina ovella, että saako soittaa. Aapelin musiikkia kyllä jaksoo kuunnella, se oli sellaista kevyttä ja hienoa se soitto. Se ei ollut mitään romuutesta. Kyllä siinä nyt sitten on taas uudestaan 90-luvulla alettiin oikein aktiivisesti Välimäen Tepon johdolla soittamaan koko Jalasjärven 2 koko sinne, mitä silloin täällä oli, niin muistin niitä Jalasjärven speliä, oliko niin 94 sitten pidettiin, niin sinne sitten harjoiteltiin ohjelmistoa ja ryhmässä soitettiin myöskin kovin monessa paikassa siellä pelissä. Koko ajan melkein oltiin menossa. Sen jälkeen monissa muissa pelissä. Taunon kanssa on kyllä soittanut jonkin verran. Useinkin se soitti mulle tänne, että tuus pelaamaan nyt vähän hänen kanssa taas, niin käpylähän meni sitten tästä ja soiteltiin. Oli vähän pikku tunnille asti. Tauno oli sellainen, se osasi näitä vanhoja kappaleita, se viululla sitten, niin se sai niin hienosti kyllä soitettua kanssa, vaikka se oli vaan se niin sanottu koulua käymätön pelimäinen, että se oli oppinutkaan sitten aivan. Ja sitten Salomon Katilan kanssa se soitti niitä kruunuhäitä esimerkiksi. Ja Iisakki Katilan kanssa, joka oli Salomonin veli, soitti myös kruunuhäitä jo 16 vanhana. Ja sitten kun on ollut Kävylässä, tuolla on ollut sellainen kievari tuolla Lamminmaassa likellä, niin sekin on ensimmäisiä keikkoja hän on tehnyt, kun hänet nostettiin kaapin päälle soittamaan viulua 5-6 vanhana. Sinne kievarissa niin on pitänyt juopoolle vähän soittaa, kun ne on sinne jäänyt ryyppäämään, kun on saanut silakkoja tuolta Kaskistava Kristiinasta täältä asti siis hevosilla. Ja sitten, niin silloin on hevostallit, että ne on saanut jäädä siihen sitten vähän niin kuin huilaamaan. Ja no siellä on sitten tarjottu alkoholiakin ja hänen sitten soittamaan sinne, että sellainen kaapin päällä nostettiin. Hän kitkutti fiulia siellä, niin se kehuu mulle.
kyllä Katilan Sanomilla oli älytön määrä kahta kappalehia ja aivan päästä koko päiväksi niitä piisasi, kun siellä joskus oltiin kyläskin, niin siitä tuli niitä, eikä vasta kertaa tarvitse samaa kappaletta. Tässä saat hävätäkin oppia, niin sitten sanoo aina, että sunnuntaisin ja sinä kellon aikana tuut suurin piirtein, niin hän sitten vähän näyttää sulla aina. Joo. Ja sitten silloin oli nuottia aina siinä pöydällä kamarissa, niin mä sitten rupesin kanssa ihmettelemään, että mitä nämä on. Sitten siinä oli sellainen niin kuin pitkä pala sitten tyhjää niistä nuotiista. Mä ajattelin, että kuinka tuota soitetaan. Niin se sanoi, että se on kenraalipaussi. Mä sanoin, että no kauanko siinä ollaan soittamatta sitten. Mä jotenkin nuon sanoin sille, niin se sanoi, että no nyt kuule sitten, että hän nyt oikein kansanomaisesti sen sulle selvittää, että kun hän oli ennen kaikissa kylmissä ladoissa kaikissa soittamassa, tuli nenänpäähän sellainen tippa, kun oikein niin kuin nenästä meinasi tulla räkää valumaan, niin kyllä sen kerkisi siitä justiin näin pyyhkäämään ja ei se keriin kokonaisen niistämään. Silloin oli tällaisia mukavia juttuja Salamonilla. Se oli oikein mukava juttumies sitten. Tuolla asia jäi mieleen sitten. Mä ajattelin, että kuinka ei sekään oikein tarkka määritelmä ole, mutta tällaista se on ollut ja nyt se on jatkunut näihin päiviin asti. Vähän pakkaa kädet ja olemaan huonot, kun on tullut nivelrikko tullut. Mutta kyllä nekin tykkää vain liikkeestä, niin kiviäkin nivelät, että kun vain saisi menemään ne niin pitää. Niin. Mutta toivottavasti ne nyt aivan lopu se liike, että saisi vähän vielä soittaa.